Ajattelin muutaman sanan teille tänään kertoa viestinnästä ja sitten sosiaalisesta mediasta. Ja vaikka puhun paljon somesta seuraavan tunnin aikana, niin kaikki nämä vinkit, mitä mä sanon, tai keinot, tavat, työkalutkin monet, ne toimii useassa eri paikassa. Eli mä en puhu nyt kovin teknisesti mistään yhdestä kanavasta, ja saattaa olla, että ne ihan samat vinkit on hyödynnettävissä myös vähän perinteisempiin medioihin, kuten vaikkapa lehtimainoksiin tai printtimainoksiin tai vaikkapa radiomainoksiin, mihin tahansa. Tämä ajankohta on mitä parhain mun mielestäni sen takia, että nyt meillä on tämmöinen vähän rauhallisempi hetki, että kun me eletään aina vaalista vaaleihin, ja kaikki tietää, että silloin on aivan järkyttävä kiire, niin tässä välissä me pystytään tekemään viestinnässä semmoisia asioita, mitkä tukee taas sitä seuraavaa vaalia, jolloin meillä ei välttämättä ole aikaa paneutua näihin perusasioihin. Mä haluaisin aina aluksi muistuttaa siitä, että kaikki on viestintää. Eli jos sä teet viestintää ja sä koet olevasi vastuussa viestinnästä, sä oot hyvin tietoinen siitä, että sä teet sitä. Mutta vaikka sulla ei olisi mitään pestiä, sä esiinnyt omana itsenässä, sä oot edustamassa kokoomusta, sä oot yhdistämässä piiriä, paikkaria, yhdistystä, mitä tahansa ehdokasta, tiimiä, niin sä annat aina jonkun tyyppisiä mielikuvia itsestäsi. Ja tosi usein ne mielikuvat, mitä me annetaan itsestään, niin ne koetaan mielikuviksi sitten kokoomuksesta. Jes, tämä oli tämmöinen muistutus, että kaikki on viestintää, me kaikki olemme viestinnän tekijöitä, ja mun mielestä se on aivan ihana mahdollisuus. Ja sitten, meillä on paljon toimintaa. Osa meistä on ollut mukana tosi kauan, osalle kaikki asiat on hyvinkin selkeitä, mutta se mitä kannattaa muistaa on se, että joskus, kun sä oot vaikka tullut mukaan toimintaan, niin sä et ole tiennyt sitä kaikkea, minkä sä tiedät nyt ja mikä on mulle ja sulle ehkä jo itsestäänselvyys. Eli koittaa muistaa sen, varsinkin kun viestitään ulospäin, että siellä linjoilla saattaa olla tosi paljon ihmisiä, mitkä saattaa seurata vasta. Ne olisi ehkä kiinnostuneita tulemaan mukaan. Ne on ehkä käynyt muutaman kerran. Tai sitten ne ei olekaan niin aktiivisia kuin vaikka me ollaan. Niin ei tehdä salassa mitään, koska me tehdään todella paljon kaikkea niin siistiä, hyödyllistä, kivaa, että olisi tavallaan sääli jättää kertomatta se niille kaikille muille, jotka ei tiedä, mitä meidän esimerkiksi tapahtumissa on. Eli miksi me ollaan olemassa? Kerrotaan avoimesti. Ihan sama, kerrotko sä sen jossain henkilökohtaisesti, kokouksessa, vieruskaverille, kerrotko sä somessa, Instagram-storissa, mistä tahansa. Mitä me ollaan? Mitä me tehdään? Miksi me tehdään ne asiat? Okei. Mitä mieltä me ollaan asioista? No, me tehdään politiikkaa. Totta kai me ollaan jotain mieltä. Me puhutaan siitäkin avoimesti. Ja sitten kerron, miten pääsee mukaan. Eli mä koitan aina, kun vaikka tehdään jotain tapahtumia, niin muistuttaa siitä, että hei, että meidän tapahtumat on avoimia ihan kaikille. Vaikka et sä olis vielä mukana, sä et ole vielä jäsen, niin tuu tutustumaan. Et totta kai saa tulla katsoa, mitä tämä meidän toiminta on, miten pääset mukaan, keneen otat yhteyttä, mihin tulla milloinkin, pitääkö ilmoittautua ennakkoon, kenelle tämä tilaisuus on avoin. Niin muistaa sen, että se mitä me tiedetään, niin todellakaan kaikki muut ei tiedä sitä. Sen unohtaa hyvin helposti. Yes. Ja monesti kun lähdetään tekemään jonkunnäköistä sisältöä, niin mä mietin aina, että miksi mä teen sen. Että siinä kohtaa, kun me viestitään tavoitteellisesti, niin se ero siihen, mitä me tehdään itse vaikka vapaa-ajalla, niin on todella suuri. Eli nyt kun vaalit ei ole ihan ovella, tai on kesäkuussakin vaalit, mutta ne ei ehkä työllistä meitä ihan niin paljon kuin vaikka sitten vuoden päästä olevat vaalit, niin nyt olisi todella hyvä hetki vaikka lisätä sitä tunnettuutta brändimielikuvaa. On se sitten kokoomuksesta, ehdokkaasta, ihmisestä, ja jos sulla on toiveena olla ehdolla, lähde rakentamaan jo nyt sitä mielikuvaa ihmisille, kuka sä oot, mitä sä teet, mitä sä osaat, mikä on sun erikoisala. Ja määritä jonkunnäköinen tavoite sille, että miksi sä teet sitä. Jos mä viestin vaikkapa kansiolle, niin mä todennäköisesti haluan osallistua koulutukseen. Okei, jos mä viestin piirin
tililtä tai yhdistyksen tililtä. Mä todennäköisesti mä voin halua jakaa tietoa, mä voin haluta tiedottaa, mutta hyvin usein mä haluan jäseniä. Jos mä olisin ehdokas, niin todennäköisesti kaikista viimeisin tavoite mulle olisi saada äänestäjiä. Eli aina tavoite kirkkana mielessä ja jotenkin sekin mua motivoi tekemään aina paljon, kun mä tiedän, minkä takia mä teen sitä ja millä mä pyrin ja miksi mä pyrin siihen, mitä mä haen. Yes. Sitten suunnitelmallisuus kannattaa. Eli jonkun näköinen suunnitelma, mitä mä teen, milloin mä teen ja miksi mä teen, tai kuka tekee. Eli se voi olla jonkun näköinen toimintakalenteri, missä on vaikka kaikki tärkeät päivämäärät ylhäällä. Se voi olla kalenteri, mihin lisätään sen lisäksi kampanjoita. Kannattaa tehdä semmoinen alustava suunnitelma, ja sitten kannattaa hyväksyä myös se, että se saattaa muuttua matkan varrella. Eli jos tekee liian kunnianhimoisen suunnitelman, niin mitä ainakin itse välillä tykkäisin tehdä, niin se on välillä vähän harmi, että mä en välttämättä pääse kaikkiin niihin tavoitteisiin, mutta sitten kun mä teen semmoisen realistisen suunnitelman, mikä mun on oikeasti mahdollista toteuttaa, niin siitäkö vasta tuleekin sitten onnistunut olo, kun sitä pystyy noudattaa ja tekee. Ja mä tykkään tehdä niin, että mulla aina on vähän niin kuin semmoinen luettelomainen juttu, mitä mä aion tehdä, ja sitten tavallaan kun niitä saa siitä ruksia pois, niin se on ehkä paras pala sitä. Mutta mitä mä kirjoittaisin siinä suunnitelmaan? Mä miettisin aiheet. Onko se mun teemojen esittely? Onko se meidän toimiston työntekijöiden esittely? Onko se ehdokkaiden esittely? Onko se vaaliohjelman esittely? Ihan mikä tahansa. Onko se joku kampanja, mikä kestääkin nyt 2 viikkoa, vaikkapa ennakkoäänestyksen ajan? Onko se jäsenhankintakampanja? Okei. Sisällön tuottaminen. Se on tärkeä osa tätä. Mitä sisältöä me tehdään? Teenkö mä jonkun pitkän tekstikirjoituksen? Teenkö lyhyen videon? Teenkö kuvan ja tekstin yhdistelmän? Tilaanko kenties jonkun esitteen painotalosta? Laitanko lehteen mainoksen? Eli sitten mä kirjaan aina sille aika vapaamuotoisesti siinä suunnitteluvaiheessa jo, että mitä mä aion tehdä. Sen jälkeen kannattaa nimetä vastuuhenkilö, jos teitä on enemmän, koska todennäköisemmin tulee taas tehtyä, kun se on jonkun vastuulla, eikä niin, että me ollaan yhdessä mietitty, että tämmöistä olisi kivaa tehdä. No kalenterissa mulla on tietysti ajankohta. Jotkut ajankohdat on päivän päälle, esimerkiksi sen tärkeät päivämäärät, mutta sitten taas joku tämmöinen kampanja, se saattaa vähän elää, mä saatan tehdä julkaisuja 2-3 päivän välein, mä saatan tehdä kerran viikossa. Ja sitten myöskin kanava, mihin kanavaan mä julkaisen. Eli saman asian saatan pistää useampaan kanavaan, sanotaanko vaikkapa koulutusmarkkinointia, mihin mä pistän sen. Mä pistän sen meidän tapahtumakalenteriin, nettisivuille. Kuoluetoimisto pistää sen jäsenkirjeeseen, yhdistyskirjeeseen. Sitten se pistetään vielä Facebookiin, siitä tehdään tapahtuma, ja hyvässä lukyssä siitä pistetään vielä vaikka maksullista mainontaa. Niin kannattaa hahmotella jo siinä, että mikä sopii minnekin. Sama asia monesti sopii useampaan kanavaan vähän eri tavoilla muotoiltuna. Ja sitten mennään tähän päivän asiaan, eli miten mä saan sen mun viestin perille. Eli nyt mä jo tietäisin vähän, niin kuin, että mitä mä haluan tehdä, mutta nyt mennään vähän syvemmälle tänne. Eli jotta se menisi se mun viesti perille, niin se pitäisi olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. No miten mä saan sen oikeaan paikkaan oikeaan aikaan? No sillä tavalla, että mä tiedän, kuka mun kohderyhmä on. Ja sit mun pitää tietää, että mistä mä tavoitan sen mun kohderyhmän. Ja milloin? Toi milloin ei välttämättä tarkoita, että aamulla vai illalla, vai se voi just tarkoittaa, että onko hyvä julkaista esimerkiksi viikonloppuna vai arkena. Onko hyvä julkaista 2 viikkoa ennen vaaleja vai päivä ennen vaaleja. Eli kohderyhmä. Ei ole olemassa semmoista kohderyhmää kuin kaikki, vaikka se tuntuu välillä olevan tosi suosittu kohderyhmä. Mutta pilko se palasiin, koska sillä tavalla sä saat paremmin muotoiltua sen sun viestin tälle sun kohderyhmälle sopivammaksi, jolla se uppoo niihin paljon paremmin. Eli kuka on kiinnostunut sinusta ja miksi? Minkä tyyppinen on sun ihanne seuraaja? Mä saatan miettiä ihan niin kuin
tietyn tyyppisiä hahmoja. Mä voin miettiä, että okei, on semmoinen parikymppinen opiskelija nuori, mikä tykkää tehdä tämmöisiä asioita. Okei, sitten on vaikka perheenäiti, mikä tykkää tehdä tämmöisiä asioita. Sillä on tärkeitä nämä arvot, nämä palvelut, mitkä tahansa. Ja myöskin se, kenelle mä viestin, niin mun pitää muistaa, että mä puhuisin sen kohderyhmän kanssa samaa kieltä. Jos te olette jossain lautakunnassa, kokouksessa, siellä on semmoista jargonia, mitä muut ei ymmärrä, se sopii ehkäpä sinne. Mutta sitten kun sä kerrotkin siinä, siitä ulospäin, ihan sama, onko se sun naapurille, työkaverille tai Instagram-seuraajalle, niin sun pitää muistaa puhua semmoisella kielellä, mitä hän ymmärtää, että esimerkiksi niin toisesta korrasta sisään ja toisesta korrasta ulos, ja sitten saattaa tuntua jopa vähän hölmöltä, jos ei ymmärrä, että mitä mulle just selitettiin. Eli puhutaan semmoisilla termeillä, semmoisilla sanoilla, myöskin semmoisella tunteella, mikä sopii siihen aiheeseen ja tilanteeseen. Ja oli se sitten niin kuin markkinointiviesti tai ehdokas, niin kaikki ei miellytä kaikkia. Eli sen takia panostetaan niihin, ketä me voidaan miellyttää, mitkä voi samaistua meihin, mitkä voi olla kiinnostunut meistä. Ja just tuosta mä puhuinkin itse asiassa jo aikaisemmassa slaidissa. Eli ne teemat voi muuttua ajankohdan mukaan. Eli nytten, kun ei vielä niin polttavasti markkinoida mitään äänestyspyyntöjä tai omia teemoja, niin nyt on hyvä aika tehdä sitä itseään tunnetuksi. Ja se voi tosiaan olla mikä tahansa kanava ja mikä tahansa kohderyhmä. Se, mitä sä tulet joku päivä puhuttelemaan, niin heille sä haluat tehdä itseäsi tunnetuksi nyt. Jes, nyt mulla on kohderyhmä määritelty. Leikitään, että mulla oli nyt kaksi pääkohderyhmää mun tulevalle kampanjalle. Ne oli ne tietyn tyyppinen nuori ja sitten vaikka tämä perheellinen. Okei, valitse kanavat. Mistä mä löydän nämä tyypit? Ja sitten mä muistan sen, että omien resurssien mukaan mä ylläpidän niitä kanavia, vaikka somekanavia. Eli ennemmin mä pidän yhtä, vaikka Instagrami tai Facebooki. Mä puhun niistä nyt esimerkkeinä tosi usein, koska ne on yleisimmin käytetyt, mitä mä oon huomannut näissä meidän koulutuksissa. Niin ennemmin mä pidän niistä hyvää huolta, panostan niihin, oon aktiivinen siellä, vuorovaikutan siellä, julkaisen siellä, kuin se, että mä olisin joka kanavassa. Mulla olisi Snapchatia, TikTokia ja YouTube-tili, mutta mä en ehtisi päivittää niitä. Eli mä haluan mennä niin kanaviin, missä on ne seuraajat, jotka mä haluan tavoittaa. No mistä mä tiedän, missä ne on? No, meillä on siitä paljon esimerkkejä, mulla tulee muutama dia tuolta, mutta mä myöskin kerron teille siitä, että sä näet sieltä sun sometililtä, että millainen sun seuraaja on. Eli kun mietitään kanavia, niin monella on sometili, monella on nettisivut. Ok. Kun tehdään Facebookia tavoitteellisesti, niin jos kyse ei ole jostain vaikkapa todella pienestä paikkakunnasta. Jyrki on sanonut, että Hirvensalmella riittäisi oma profiili, ei kannattaisi tehdä julkista sivua. Niin, kannattaa miettiä se, että jos on vähänkin isompi paikkakunta ja sä et tunne esimerkiksi kaikkia, niin tee semmoinen julkinen sivu sinne Facebookiin. Eli moni puhuu poliitikkoprofiilista, tai meillä on kansiolla sivu, kokoomuksella on Facebook-sivu. Se on eri asia kuin se oma profiili, minkä kanssa ollaan kavereita, sivuja seurataan. No miksi mä teen semmoisen sivun? No mä teen semmoisen sivun siksi, koska se mahdollistaa paljon enemmän. Se mahdollistaa muun muassa juurikin se maksullisen mainonnan, mikä on aika tärkeä osa meidän jokaista tulevaa kampanjaa. Okei, Instagramista muutama sananen. Voit vaihtaa sen jo olemassa olevan Instagram-tilin ammattilaistiliksi. Eli se näyttää aivan samalta ulospäin, lähes jopa sinulle samalta, mutta sä voit tavallaan vaihtaa sitä tasoa sieltä tavallisesta käyttäjästä sisällöntuottajaksi, jolloin sulle tulee paljon enemmän työkaluja sinne käyttöön. Ja sitten sisällöntuottajasta voi vielä nostaa sen niin sanotuksi
ammattilais- tai yritystiliksi. Okei, mikä näiden kahden ylimmän ero on? No se on se, että tietysti tässä ammattilais- kautta yritystilissä on eniten työkaluja, analytiikkaa, mainosmahdollisuuksia, mutta siinä on myös eniten rajoituksia. Eli esimerkiksi musiikki on tosi yleinen nykyään videoissa taustalla, niin vaikka tämmöisiä rajoituksia saattaa tulla, että yritystilit ei saakaan käyttää tietyn tyyppistä musiikkia. Mutta kannattaa nostaa se tilin taso kuitenkin semmoiseksi, että sä näet sen analytiikan. Okei. Sitten mä oon pistänyt tänne keltaisella Google-hakukoneet ja mainokset, koska puolueella on todella hyviä kokemuksia Googlesta ja Meta, eli Metan markkinoinnin kautta voidaan tehdä Facebook- ja Instagram-mainontaa. Siinä tulee tosi paljon koko ajan erilaisia toimintoja ja sinne tulee koko ajan myös erilaisia rajoituksia. Ja me ei voida tietää esimerkiksi, mitä vuoden päästä on mahdollista tehdä maksullisella mainonnalla. Ja tällä hetkellä oletamme, että Googlen mainonta tulee hyödyttää meitä tulevaisuudessa sitten tämän Metan rinnalla. Tai kuka tietää hyvässä lykyssä, onko joku päivä Metan korvaajana. Nettisivuista semmoinen juttu, että nyt on todennäköisesti aikaa päivittää ne. Pistää sinne kaikki ajankohtaiset yhteystiedot, ottaa vanhat tiedot pois. Ei olla enää ehdolla viime vuoden vaaleissa. Ja sitten taas, kun tulee uutta sisältöä, niin lisätään ne. Mutta nyt on hyvä hetki ottaa kaikki vanha tieto pois, mikä ei ole enää ajankohtaista. Yksi, mitä käytetään paljon, on sähköpostimarkkinointi. Sopii tosi monelle, oli sitten henkilön tai organisaation viestinnästä kyse. Ja sitten tuolla perinteisemmän median puolella on paljon tuommoisia kanavia, mitä käytetään varsinkin sitten vaalialla. Mutta tämä on nyt vähän vaan tämmöinen listaus, että yksi sisältö saattaisi sopia tosi moneen eri kanavaan, vähän siitä riippuen, miten mä paketoin sen sinne. Että onko se just kuva, onko se video, onko se teksti. Ja mä sanon, että täältä tulee pikkasen lukuja. Jos kiinnostaa enemmän, kannattaa googlata sosiaalisen median katsaus 2023 tai sosiaalisen median trendit. On olemassa paljon tämmöisiä jo valmiiksi visualisoituja infoja, mitä on mun mielestä tosi helppo ja kiva ja mielenkiintoinen lukea. Mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, että kun sä etit sitä kohderyhmää, niin jos mä olen nyt, mä oon tuossa 35-44-vuotiaissa, joo, eli eniten käytetään Facebookia, sitten YouTube, Instagram, TikTok. Okei. No TikTok, 17% käyttää sitä. Tuossa kohtaa mun kannattaisi miettiä se, että onko mulla resursseja enää esimerkiksi mennä tuonne TikTokiin, vai panostaisinko mä tuohon Facebookiin, onko siellä tarpeeksi mulle kohderyhmää. Mutta tosiaan, tämä oli vaan havainnollistamaan sitä, että eri ikäryhmät käyttää eri kanavia, mutta sen lisäksi meidän pitää muistaa se, että ne käyttää eri kanavia huomattavan eri tavoin. Ihmiset ylipäätäänkin käyttää somea eri tavoin. Susta saattaa tuntua, että sä et näe jostain tyypistä juuri mitään, vaikkapa Facebookissa, mutta hän saattaa olla siellä joka päivä paikan päällä. Hän ei vaan jätä sinne minkäännäköistä jälkeä. Hän ei kommentoi esimerkiksi julkaisuja tai hän ei esimerkiksi reagoi niihin, mutta hän saattaa olla siellä paikan päällä hyvinkin aktiivisena. Eli tässä on tämmöinen pylpyrä, että miten ihmiset sitten käyttää niitä sosiaalisen median kanavia. Osa jättää reaktioita, osa seuraa, osa kommentoi, osa julkaisee itse ja osa julkaisee sitten aktiivisesti. Huomattavasti vähiten on sitten taas tuolla tolpissa. Ja tämä on mun mielestä vähän tämmöinen somen tsekkilista. Eli kannattaa hyvissä ajoin, miksi ei jopa nyt, tarkistaa ne mainosoikeudet. Vaikka olisit tehnyt maksullista mainontaa kanavasta riippumatta, niin testaa, että ne oikeudet on kunnossa. Ja testaa ihan niin pitkälle, että koetat laittaa jonkun mainoksen pyörimään. Koska poliittiselle mainonnalle tulee koko ajan uusia rajoituksia. Se saattaa vaatia sinua uudelleen varmistamaan henkilöllisyyden. Se saattaa pyytää, maksutiedot ovat vanhentuneet, tai onko sulla haettu lupa poliittisen mainonnan tekemiseen, niin sä et halua olla siinä tilanteessa, että sitten kun tulee kiire, niin sulle ei olekaan ne mainosoikeudet kunnossa. Eli kannattaa testata ne oikeasti hyvissä ajoin. No miksi somesta jauhetaan näin paljon? Siksi, koska se tavoittaa aivan uskomattoman nopeasti ja laajalti verrattuna perinteisempiin medioihin. Jos mulla on tänään jotain sanottavaa, niin mä voin saada sen tänään tuhansien ihmisen luettavaksi sen sijaan, että mä alkaisin buukkaamaan lehdestä
paria palstaa ja lähettää sitä sinne toimitukseen, niin se ei olisi varmaan huomennakaan kyllä kenenkään luettavissa vielä, ehkäpä sitten yli huomenna. No mikä on se yksi erikoispala somessa? Se on se vuorovaikutus. Eli perinteisessä mediassa me voidaan vähän vaan arvella, että mitäs ihmiset oli mieltä. Somessa me saadaan hyvällä ja pahalla palautetta aika helpostikin. Ja me pystytään keskustelemaan, me pystytään perustelemaan, me pystytään haastamaan, me pystytään tiedottaa. Eli se vuorovaikutus on todella tärkeää somessa. Ja itse asiassa se vuorovaikutus vaikuttaa myös tosi paljon siihen, kuinka paljon sä näyt muille. Eli algoritmi on siellä sosiaalisen median kanavissa semmoinen tekoäly siellä takana, mikä koittaa näyttää joka käyttäjälle hänen käyttäytymiseen perustuen mahdollisimman miellyttävää, relevanttia sisältöä just tälle tyypille. Eli me kaikki ei nähdä samoja asioita, vaikka me seurattaisiin samoja tilejä, vaan se algoritmi määrittää, kuka näkee ja mitä. Ja se algoritmi tykkää vuorovaikutuksesta, reaktiosta, aktiivisuudesta. Okei. Sitten yksi somen helppo puoli on se, että siellä on uskomattomat mahdollisuudet kohdentaa sitä maksullista mainontaa. Nekin muuttuu koko ajan. Esimerkiksi yksi viimeisimpiä muutoksia on se, että ei saanut enää pistää vaikkapa postinumeron mukaan mainoksia, mikä on sitten taas ollut jollain vaalialueella vaikka uskomattoman tehokasta. Me pystytään tietylle postinumerolle pistämään aivan tietynlaista sisältöä. Niin tämmöisiä esimerkkejä. Tai ainakin pystyttiin ennen. Katsotaan, mitä pystytään ensi vaaleissa. Ja sitten analytiikka. Eli oli sulla nettisivut, blogi tai sosiaalisen median kanava. Niissä kaikissa on tämmöinen analytiikkatyökalu, jossain siellä asetuksissa, siellä takapuolella, mitä muut ei näe. Se kertoo, mikä toimii ja mikä ei. Eli jos mä julkaisen, mä voin mennä katsomaan, moniko näki tämän, minkä tyyppinen tämä käyttäjä on. Mä saan hänestä tietoja, ikää, paikkaa, sukupuolta, kiinnostuksen kohteita. Eli sit mä tiedän myöskin, että millainen se mun seuraaja on, kuka esimerkiksi reagoi niihin, tai tietyn tyyppinen julkaisu voi toimia, ja sitten sama asia sanottuna eri tavalla tai eri kuvalla, eri videolla, eri pituisena videona saattaa toimia eri tavalla. Eli toi on myöskin hyvä työkalu semmoiseen pieneen testaukseen. Eli sä voit sanoa sitä samantyyppistä asiaa, ja muistakaa, että jos joku asia on sanottu kerran somessa, se ei tarkoita sitä, että kaikki tietää sen jo, voi hyvin sanoa monta kertaa vielä uusiksi, niin koittaa sitä, että miten toimii julkaisuversio A tai versio B. Julkaisee ne, sitten katsoo sitä analytiikkaa, kumpi toimii paremmin. Niissä voi olla eroja, ja ei ole yhtä niin kuin oikeaa keinoa, minkä mä voisin sanoa, että se toimii kaikille. Jollekin toimii toinen ja toiselle toinen. Isolla paikkakunnalla, pienellä paikkakunnalla, erilaiselle ehdokkaalle. Sen tietää vaan testaamalla, ja siihen toi analytiikka on aivan mahtava työkalu. Noista rajoituksista mä vähän jo puhuinkin, ja siitä, että miten nopeasti ne saattaa muuttua. Ja se on just se riski myöskin, mikä sitten tässä somessa on, että tässä on ihan huikeat mahdollisuudet, mutta sitten meidän pitää muistaa myös nämä riskit. Ja näiden riskien takia tosi moni ylläpitää kotisivuja. Sieltä löytäisi aina tiedon, vaikkapa nytten. Tiedätte, että joskus WhatsApp ja Facebook voi olla päivän toimimatta, mutta sitten hyvä syksy kotisivuille pääsee katsoa tietoja. Ja sitten sähköpostilista. Moni kerää sähköpostilistaa just sen takia, että jos sä oot pistänyt kaikki sun munat samaan koriin, se olisi vaikkapa nyt se Facebook ja se ei toimikaan, niin miten sä tavoitat ne ihmiset, kenen kanssa sä oot ollut jutuissa jo vaikka vuosikaudet? No okei, sitten sulla olisi vaikka se sähköpostilista. Mutta tosiaan, tämän tärkein viesti oli, tsekatkaa mainosoikeudet. Jes, nyt meillä olisi se viesti oikeassa paikassa oikeaan aikaan, oikeat ihmiset näkee sen. Sitten jonkun pitäisi vielä pysähtyä lukemaan se. Eli meidän pitää pysäyttää se lukija, selaaja, somen pläräjä lukemaan tai katsomaan se mun julkaisu. Tuolta tuli kysymys, entäpä GDPR sähköpostilistojen suhteen, eli puhutaan semmoisesta, että kuka saa ylläpitää sähköpostilistoja ja mistä syystä ja missä säilyttää tietoja ja mitä tietoja, tämmöinen direktiivi. Mutta esimerkiksi jos me kerätään sähköpostilistaa, niin siellä on, sä annat hyväksynnän sille, että mä kerään sun osoitteen tälle listalle ja mun pitää antaa sun mahdollisuus poistua sieltä sähköpostilistalta. Et mä en voi mennä poimimaan teidän osoitteita mistään rekisteristä ja alkaa lähettää teille
teille viestejä sen takia, että mä haluan kertoa teille jotain, vaan teidän pitää antaa suostumus siihen, että mä saan lähettää teille viestejä. Sen jälkeen se on aivan ok pitää sellaista listaa. Miten mä voisin herättää huomion? No, mun oma lemppari on tietysti joku hyvä kuva, koska kuva kiinnittää huomion todella tehokkaasti. Videot, tosi hyvä tehokeino. Ja tärkein aina alkuun, eli muutenkin karsi se kaikki ylimääräinen pois. Eli mä saan monesti tekstiä, ja sitten mun pitää muotoilla se sopivaksi. On se oppaaseen nettisivuille, flyeriin, PowerPoint-esitykseen, niin yleisin asia, mitä mä teen, on se, että mä tiivistän sitä, mä poistan sieltä turhia sanoja, mä saatan poistaa turhia lauseita, mä saatan vaihtaa sanoja helpommin ymmärrettäväksi, ja oikeastaan teen siitä niin kuin tiiviimmän ja säilytän vaan tärkeimmät, koska harva tuote tai julkaisu on semmoinen, mistä pitäisi käydä ilmi ihan kaikki. Varsinkin sosiaalisen median julkaisu, niin sen on tarkoitus herättää huomio ja saada joku lyhyt viesti perille. Jos sulla on siellä pitkä kirjoitus takana, joku kannanotto, ohjaa lukemaan lisää jonnekin muualle, missä sitten se koko teksti on, minkä sä oot myös tietysti pitänyt oleellisena ja karsinut ylimääräisen. Kaikkea ei voi kertoa. Eli toi on sellainen, mitä mä useiten tekstissä editoin, eli mä lyhennän sitä. Ensinnäkin me turhaudutaan jotenkin tosi nopeasti ja me ei jakseta lukea, jos se ei mene heti asiaan ja kiinnosta meitä. Mutta myöskin se, että mä teen paljon esimerkiksi tämmöisiä somekuvia. Jos se kuvan pinta-ala tai flyerin pinta-ala, käyntikortin pinta-ala on aivan täynnä tekstiä, niin sieltä ei erotu mikään. Mikään ei oikeastaan hyppää silmiin. Se on kaikki semmoista massaa. Eli senkin takia tyhjä tila on tosi oleellista, että se jäljelle jätetty viesti saa paljon enemmän huomioon, kun on tyhjää tilaa ympärillä. Monesti otsikko on tosi tärkeä, se kiinnittää huomion. Olette varmasti selailleet vaikkapa iltapäivälehtien sivuja, tiedätte kyllä, miten otsikoidaan nykypäivänä. Pitäkää itse otsikot kiinnostavina, mutta sitten järkevinä. Ja tärkein alku. Se on aika hyvä muistisääntö. Oli se sitten mielipidekirjoitus tai oli se sitten vaikkapa tapahtuman kutsu. Jes, nyt me ollaan pysäytetty se huomio, se viesti on pysäytetty siihen kännykän ruudulle, sitä aletaan tarkkailla. Okei, me selataan niin paljon somea, puhelinta, kaikkea uutisvirtaa, että ne vaan vilisee ja harva asia jää välttämättä mieleen. Mutta jotta mä onnistun, niin se mun viesti jää sen katsojan tai lukijan mieleen. Miten mä voin jättää semmoisen muistijäljen? Todella tehokas keino on herättää tunteita, eli sisältö on tärkein. Monesti puhutaan tämmöisistä teknisistä kikkailuista, kuvista, otsikoista, tykkäysten merkityksestä, mutta eihän niitä tykkäyksiä tuu, jos se sisältö ei puhuttele ketään, eli sisällön merkitys korostuu entisestään. Sisältö on tärkein, sen pitää olla jollain tavalla merkityksellinen sille lukijalle. Eli me tykätään puhua kauheasti faktaa, me tykätään myös kauheasti numeroista, tilastoista, prosenteista, mutta sen sijaan, että me esitettäisiin joku asia pelkästään lukuina, niin kannattaa puhua ihmisistä. Kannattaa puhua oikeista ihmisistä, mitä tämä asia vaikka koskee, niin se jää paljon paremmin mieleen kuin se, että me puhuttaisiin pelkistä numeroista. Ja sitten muistakaa se, että te olette tosi kiinnostavia. Ihmisiä kiinnostaa ihmiset. Se, että joku olisi, sanotaanko jo, vaikkapa kansanedustaja, mutta hänellä on jonkun tyyppinen tausta, hänellä on ollut siellä joku ammatti, joku erikoisosaaminen, kiinnostuksen kohde, joku arvo, harrastus, mikä tahansa, mitä tosi moni olisi kiinnostunut kuulemaan sen sijaan, että sä kertoisit vaan tavallaan sitä tiukkaa faktaa siitä sun työstä. Niin jos sä sidotkin sen mukaan vaikka johonkin sun omaan kokemukseen, mitä sä oot kokenut töissä, vapaa-ajalla, harrastuksessa, sit tulee henkilökohtaisempi, sit tulee samaistuttavampi, tunteellisempi, ja sit se jää mieleen. Eli tarinan kerronta on yksi tosi tehokas tapa. Kattokaa jatkossa, nyt kiinnittäkää huomiota, kun te menette someen,
Mimmosia julkaisuja te pysähdytte lukemaan? Tämä on aika hauska semmoinen harjoitus, koska sitä itsekin niin kuin havahtui joskus, että tämä oli hyvä, tämä oli ihan tosi hyvä. Mikä tässä teki hyvän? Okei, tässä oli tämä eri tavalla. Tämä oli kerrottu tarinamuodossa. Todennäköisesti se on herättänyt tunteita. Siinä on näkynyt se persona, kuka sen on julkaissut. Eli ei tarvi hakea mitään semmoista niin kuin, jotenkin semmoista tosista roolia. Esimerkiksi, ok, pitää muistaa, että asiasta riippuen me ollaan tosi totisia tai iloisia piirteitä tietysti sopien asia yhteyteen. Mutta se, että et älkää jotenkin unohtako sitä, ketä te ootte. Sitä näkee tosi paljon, että se tavallaan unohtuu sit, kun lähdetään ajaa sitä asiaa, mutta ihminen on se, mikä kiinnostaa ihmistä. Täällä tuli inhimillisyys, koirat ja kissat mukaan joskus. Siis mulla ei ole sitä tässä presiossa mukana, mutta mä käytän sitä aika usein ja sitä on käyttänyt moni muukin ja siitä saa olla eri mieltäkin, mutta kyllä se on aika se on analytiikasta tarkistettu fakta, että mulla on esimerkkinä Petteri Orpon Facebook-tililtä samalta ajanjaksolta julkaisuja. Ja kaikkeista suosituimpia julkaisuja on ne, missä hänellä on esimerkiksi hänen koira sylissä. Se vaan toimii. Muut suositut julkaisut on semmoisia, kun hänellä on vaimokainalossa ja sitten se, kun hän on kalassa. Ja sitten taas ne semmoiset puku päällä olevat vakavamieliset, vähän tiedottavammat asiat, niin ne ei ollut saanut yhtään niin paljon reaktioita. Että kyllä, se on se inhimillisyys varmasti, mikä vetoaa moneen. Monesti se seuraaja haluaa jotain lisäarvoa sun tilin tai sun seuraamisesta. Se voi olla vuorovaikutusta, se voi olla tietoa, se voi olla neuvoja, se voi olla ratkaisuja. Meillä monesti se on neuvoja, ratkaisuja, tietoa, mutta se voisi olla myöskin enemmän sitä inhimillisyyttä ja samaistumista. Eli anna joku syy seurata sua. Miksi jaksaa seurata sua myös jatkossa? Todennäköisesti ei sun vaaliohjelman takia, vaan sun persoonan takia, sun arvojen takia, sun tekemisen takia. Ja me tuotetaan sisältöä niille seuraajille, ei itsellemme. Se on myös semmoinen, mitä pitää välillä muistuttaa, että okei, että mä tykkäisin tästä asiasta, mutta oikeastaan tämä ei ole, tämä on mulle tärkeä, mutta tämä ei ole näin lukijoille tärkeä, niin tällä toisella vaihtoehdolla mennään. Eli sisältöä tehdään seuraajille, ei itselle. Yes. Nyt me ollaan saatu se viesti luetuksi, se on herättänyt tunteen, se on jäänyt mieleen. Nyt päästään siihen, mistä mä puhuin ihan siellä alussa. Se tavoite, eli kaiken tämän jälkeen mä haluan, että jotain tapahtuu. Mä olen nähnyt tämän kaiken vaivan sen vuoksi. Mitä se on? Niin se on jonkun tyyppinen reaktio. Se voi olla äänestä, osta, lue lisää, jaa, kommentoi, tallenna, mitä tahansa. Osallistu, tule mukaan, ilmoittaudu. Ja jotta se tapahtuu, niin kannattaa pyytää, että se tapahtuu. Tämä on myös tämmöinen hauska testin paikka. Tehkää joku asia, jääkää odottamaan, että ihmiset toimii, tai kehottakaa ihmisten toimia. Eli se voi joskus olla ratkaisevakin se, että kehotatte ne toimimaan. Ja meillä on tavoite, me halutaan päästä siihen. Ja kun me uskalletaan pyytää, todennäköisemmin me saadaan. En tarkoita minkäänlaista tyrkytystä, se jopa ärsyttää seuraajia usein, mutta avoimesti, kun kertoo, mitä hakee, mitä tekee. Ja sun ei tarvitse sanoa sille, että äänestä mua. Sä voit sanoa vaikkapa, että äänestä sitä, kuka sun mielestä on paras hoitaa tätä tehtävää. Se on taas palassa inhimillisyyttä. Niin kannattaa kehottaa ja kannattaa testata, miten se toimii. Ja tää on nyt mun viimeinen slaidi. Meillä jää ihan kivasti aikaa höpötellä. Ja kokeile rohkeasti ja opi muilta. Tää on semmoinen, mitä käytän itsekin paljon. Kokeilen rohkeasti, joskus onnistun, joskus epäonnistun, seuraavalla kerralla osaan, ei ole vakavaa. Ja opi muilta. Jos tulee vaikka joku uusi sosiaalisen median kanava tai joku trendi, niin mä oon vähän semmoinen varovainen, että mä seuraan ensin, mitä muut tekee. Sitten mä opin sen kanavan luonteen, kulttuurin, mitä siellä tehdään, ja sitten mä hyppään mukaan. Eli katso, mitä muut tekee. Miksi sä kiinnität siihen huomioon? Miksi toi toimii? Ei, toimisiko tämä mullekin? Koitetaan. Ei ole mitään menetettävää.